No niin, aletaan söpöttämään. Moikka ja tervetuloa! Mulla on täällä tänään vieras. Hello! Tässä on Emmi. Ja mitäs me tehdään tänään? Meillä on tänään meikkihaaste. Joo. 5 minuuttia meikkihaaste, eli 5 minuutissa pitäisi saada niinku meikki väsättyä. Ainakin yritetään niin. Parhaamme. En tiedä millainen meikki tulee, kun aina kaikki sanoo, että kyllä me saa 5 minuutissa aamulla tehtyä meikin, mutta katsotaan nyt. Mut mä ajattelin kyllä silleen, että ei ehkä menisi ihan niinku helpoimman kautta. Niin. Vähän yrittäisi niinku eikä kontuuria ja... Joo, vähän semmoista kuitenkin, millä nyt yleensäkin lähtee. Niin. Lähtee ei silleen vaan, uuteen. että vähän ripsaria naamaa ja sillä valmis, vaan niinku vähän haastaa itteensä kuitenkin. Ihan kunnon meikkiä Niin. yritä. Niin, niinpä, kyllä. Beauty blenderit on kasteltu ja kaikki on niinku Joo, valmisteltu. ja meillä ei ole muuta kuin kasvorasva naamoilla, että jos primeria haluaa laittaa, niin antaa palaa vaan, mutta musta tuntuu, että mä tänään kyllä skippaan. Joo, ei ehkä ihan kerkeä. Joo, ollaanko me valmiina? Joo. Hei, oikeesti mä en tiedä mitä mä teen. Kai mä yritän meikkivartta laittaa. Okei. Ajasti. Valmiina? Lähtee nyt. No niin, sos. Mä otan tällä Nakedin Cornicain Joo. peitepuikko. Ajattelin skipata meikkiä. Mäkin nyt ajattelin, että mä laitan vaan tätä peiteainetta ja sitten tommosta puuteri meikkivoide juttua. Se ei kyllä semmosia älyttömän hienoja kuvioita kerkeä. No joo, ei. Täällä concealeria. Jos vaan niinku saisi jotain naamaa, niin ihan... Siis mun syke on ehkä 200 ja... Älä. Mä en tiedä miksi mua pelottaa. Joo, Tää on niinku tämmönen... miksi jännittää? Ei meillä nyt oo Ei ole oikeastaan niinku mitään niinku hätää, että jos tästä pakko onnistua Niin. tässä meikissä. me ei kuitenkaan olla menossa tämän jälkeen minnekään. Jos ei onnistu, niin sitten ei onnistu. Mä en laittaa niitä purkkeja edes kiinni. Kohta toi lattia on varmaan ihan meikkivoiteessa. Se on varmaan tämän haasteen jälkeen, että siellä on puolet meidän. Jep. Komoista siellä. Musta tulee ihan valkoinen. Katsotaan. Oh my god. Niin sä laitat sitä peiteainetta niinku Joo, meikkivoiteena. ikään kuin meikkivoiteena. Kyllä. Vähän nyt explorataan tätä. Nyt niinku ohitetaan vaiheita. Jep. Pakko skippailla jotain. Kyllä. Siis tää on meikkipohja on kyllä Siis tää maailman toimii kova. kyllä tavallaan hyvin, koska toi uuden peitevaide on suht kevyt, että se ei niinku oo mikään semmonen Jep. superpaksu. Ei Mati väärä suljen. No ei mitään. No, ihan sama. Missä vaiheessa sä oot jo? Siis mä laitan nyt jotain väriä naamaan. Okei. Nyt mä ajattelin, että Kato sua tuolta kamerasta. semmonen valkoinen. Ei kyllä se ei sillä, että mä olisin mitenkään niinku ruskeuden No esikuva, oikeesti mutta näin valkoinen. Niinku tässä peilipalossa mä en näytä noin valkoiselta kamerassa. ehkä se on vain toi valo. Mäkin näytän kyllä Valo siis kyllä osuu semmoselta just meidän kuolleelta. naamoihin. Joo, aivan hirveä. Nyt Ei mä laitan mitään. tätä ihonsävyn heleyttäjää ikään kuin aurinkopuuteri. Joo, nyt mä laitan jotain Heleytys kulmiin. poskille tällä paksulla Sos päällä. 2 minuuttia 40 sekuntia aikaa. Okei. Ei, Puolet mennyt, mitä? Mihin se meni se aika? Ai. Hyvä, siis en mä ikinä vois lähteä 5 minuutin meikistä minnekään. Näytän ihan hirveältä. Joo. Siis, mitkä on nää siittiökulmat? Aika hirveä. No niin, hyvä se vaan. No niin, sitten kulmien pariin. Tää on nyt varmaan kaikista hitain mahdollinen tää Homemade No joo, mutta systeemi. siitä tulee niin paljon väriä, niin toisaalta se voi olla hyväkin ratkaisu. Joo, en tiedä. Mitä on tämä kulmien muoto? En tosiaan tiedä. 2 minuuttia. Sos. Haluaisin ripsiväriä jonnekin. Hei, pakko mun jotain luomaria laittaa, muuten näytän ihan... Mulla ei kyllä nyt ei taida olla aikaa semmoseen systeemiin. Voi sillä, että näistä kauhean hienot luomarit. Miten joku voi väittää kerkeää laittaa niinku ihan kaiken 5 Niin. minuutissa? En usko. Ei ole mahdollista. Tai sitten on vaan niin sellainen
luonnonkaunis ihminen. Niin, ei tarvii muuta kuin ripsaria. Kontourotkin on niinku aivan valmiina luonnostaan. Ihan totta. Eihän saa mitään aikaa. Mä ajattelin, että mä olisin saanut oikeesti kaikkea hienoa, mutta... Joo. Meillä on minuutti. Mahtavaa. Sos. Aivan järkyttävää. Tää on niinku yllättävän nopea tää 5 On. Et jos nyt oikeesti miettii mitä mä kulutan yleensä, niin vähintään 10. Siis aivan hirveetä. Aivan järkyttävän näköistä. Joo, hienoa. Mä nyt jäi hinkkaan näitä kulmia. Tässä menee nyt varmaan se. No mut sinänsä se on hyvä, että sulla on hyvät kulmat, koska ne pelastaa aika paljon aina. Koska siis ei, mä näytän ihan hirveältä kameraan. Vähän nyt highlighteria tonne. Mä näytän ihan valkoiselta. Miksi? Siis 20 sekuntia. Vähän vielä lipsaria. Mä ajattelin jos huulipunaa. Ei, mun laita huulipunaa. Ja mäkin lähdin huulipunaan. 9 sekuntia! Paljon? 9. Vielä kerkeä taivuttaa. 3 sekuntia! Mites tää nyt meni niinkun Valkoinen on ainakin. suunnitelmiin nähden? Zoomatais vähän silleen. Mä näytän silleen, että mulla on jos ripsiä nää kulmakarvat on silleen... Ja... Check out this contour! Mullakin on täällä kaikenlaista täplää. Voi jee. Siis en osaa oikein kommentoida edes. Joo, oli siis tosi vaikeeta. Ei niinku... Tähän jos lisäisi toiset 5 minuuttia, niin vois ehkä kuvitella, Joo, että olisi voinut jotain saada aikaan, mutta kerennyt. tää ei nyt ihan mennyt niinku elokuvissa. Tai niinku muiden videoissa. Musta tuntuu, Niin. että muuten on saanut hirveästi aikaa kaikkea. Joo, mitä meillä äsken inspiraatioa koitettiin vähän katsoa noista muista Niin. 5 minuutin haasteista, niin ei voi muuta kuin hattua nostaa, jos on kerännyt oikeesti ja sinne ripsiväriin. No joo, mullakin nää ripsivärit jäi vähän tälleen puoleen. Mä en pääse yli tästä mun aurinkopuhdista. Tosi hienoa. Ei. Aika hirveä. Mullakin on naama mut ja sulla on... muu varttelu vähän eri. Mut sulla on hyvä se, että sulla on kulmat ja sulla on huulet. No joo, Koska ne tekee aika paljon. kulmiin mä kyllä käytiin semmosen 1,5 minuuttia ainakin. Niin, aika hyvää ajan siitä. Et niinku... Mut sekin, että mä en niinku oikeesti yhtään laittanut meikkivartta eikä silleen hirveästi tehnyt pohjaa. Ja silti siihen meni joku 2 minuuttia. Jep. Niin en kyllä usko, että joku pystyy 5 minuutissa tehdä hyvän meikin. En usko. En usko. Valehtelet, jos väität niin. Se myytti on nyt murrettu. Jep. Siellä on vähän sitten. Taistelujälkiä. Mutta hei, kiitos paljon, että katsoit videon. Ja ei kai tässä. Me lähdetään Tekää peukkua meille, jos Joo. mielestänne onnistuimme. Me ei kyllä saada yhtään peukkua, jos sen perusteella pitää alkaa peukkua. Niinpä. Mut jees, me nähdään seuraavan videon parissa. Moikka moi! Bye bye!